Niin, täällä Tampereen tulee mahtava ylistys. Ehkä on niinku ensimmäinen kerta, että koko ylistysjohtajat tulee yhdessä samassa paikalla ja ylistä Jumalaa. Se on mahtava juttu. Mä odotan niin kauan tästä asiasta, että voi tulla elossa meidän elämämme. Tulee niin kokemaan jotain, mikä Jumala oli nyt haluaa tehdä tässä kaupungissa, tässä maassa. Ja mä olen afrikalainen, hei. Jos mä voin tulla mukaan, miksi sinä et tule mukaan? Tulkaa. Jokaiselle on ihan varmasti jotain. On sitten, niin kuin veli sanoi, meillä on eri äiti, mutta meillä on sama isä. Se on se homman pointti. We have the same father. Oh yeah. Yeah.